Kauan sitten suuri velho Janis Petke kohtasi pahan velhon Gullinheimerin, tuon kaljon velhon, jonka tavoitteena on tuhota taikayhteisön huumorin taju. Suurvelhojen kohtaamisessa Janis joutui kuitenkin taipumaan. Janis toimi ennen kaksintaistelua Titepahkan opettajana ja pahoinvoimien lehtorina. Ennen kuolemaansa hän ehti jatkaa vaivoin omaa sukupuutaan, jotta hänen jälkeläisensä pystyisi haastamaan ja tuhoamaan isänsä murhaajan, joka vei myös Janiksen salaisen lehden. Salainen lehti on ollut ikuisuuden kadoksissa ja ainoa henkilö, joka pystyy palauttamaan salaisen lehden taikayhteisölle, on Janiksen jälkeläinen Janis Petke. Ja niin Janis aloittaa matkansa kohti Titepahkaa. Mihin helvettiin mä oon menossa? Wow. Titepahka. Ohoja. Missä? Jossain täällä päin sen pitäisi olla. Tää alkaa saatana janottaa. Raitista miestä. Hetkinen. Siinähän se. Titepahkan velhokoulu. Kai tänne sitten vaan kävellään sisään. En mä oikein tiedä. Onkohan tää ovi auki? Sesam aukene. Jaa, tämmönen koulu. Niinhän. Haloo? Onko siellä ketään? Tuli tapaamaan professori Humpledorea. Okei. Jaha, mikäs mies, mikä siivousalue? Janis Petke. En osaa siivota. Tulin opiskelemaan. Penis jatke! Ei kun Janis Petke. Janis Petke! Istu alas, istu alas. Olen Humpledore. Kaikkien aikojen top 10 velho. Mutta tämän koulun rehtori. No niin, jatke penis. Ei kun siis Janis Petke. Janis Petke. Joo. Katso,
Olen unohtanut kastella kasvini. Siltä näyttää. No, näitä saa lisää, professori Jetunialta. Mutta siitä kuulet lisää myöhemmin. Hyvä on. Vai että Janis Petke. Mm-hmm. Tunsin isäsi. Hän oli suuri ja mahtava. Tunsin hänet todella läheisesti. Voitko kertoa jotain lisää isästäni? No ei mennä yksityiskohtiin. Sinun pitää ensin oppia historiasi. Entäs äiti? No äiti oli harakka. Harakka? Siitäkin kuulet myöhemmin. Ja sinun pitää selvittää oma kohtalosi. Mutta sitä ennen. Onko sinulla taikasauva valmiina? Onhan minulla. Tämmönen. Se on aika pieni. Oletko pärjännyt sillä hyvin? No ihan silleen vaihtelevasti. On luojan nyky, että isäsi Janis jätti perintökalleutenaan oman taikasauvansa. Kosketa sitä. Wow. Tunnetko sen? Se voima. Se mahtavuus. Isän, Se on nyt sinun. isän perintökalleus. Wow. Gullinheimer tuhosi isäsi noin 500 vuotta sitten. Luoja kiitos, löysit perille. Oppiin. Huippuyliopistoon. Titepahkaan. Oletko valmis taisteluun Gullinheimeria vastaan? Koska pääsen tapaamaan tämän Gullinheimerin? Kun aika on oikea, sitä ennen sinun pitää oppia esimerkiksi taikajuomien tekoa ja taikaloitsujen lausuntaa. Hyvä on. Olen valmis. Mene oppitunnille. Jantere aloittaa tänään opintosi. Voit poistua. Kiitos, Humpledore. Mutta odota. Isäsi jätti myös yhden perintökalleuden, mitä olen itsekin yrittänyt kokeilla, mutta en ole onnistunut saamaan sitä toimimaan. Kyseessä on näkymättömyysviitta. Se on aivan liian suuri minulle. Kokeile, Janis, sitä. Kuinka tätä käytetään? Pue se päälle. Katsotaan, mitä tapahtuu. Näkymättömyysviitta ilmeisesti toimi. Hyvä niin. Hyvä, Janis. Päivä. Herra Petrikin on tullut paikalla. Kylläpä kyllä. No niin, rakkaat opiskelijat, istukaa, niin saadaan aloittaa tunti. No niin, tervetuloa tänne järjestelmien turvallisuuden kurssille. Niin, mitä? Anteeksi, eikö tämä olekaan taikajuomien keiton alkeiskurssi? Jaa, niin olikin joo, minä olin väärässä opintoaineessa. Joo, kyllä, siinä minä olen itse asiassa vielä parempi asiantuntija. Vuosien kokemuksella on tehnyt paljon erilaisia taikajuomia ja tosiaan voisimme käydä sitten kohta läpi perustekniikkaa tästä taikajuomien tekemisestä. No niin, tosiaan täällä on erinäköisiä työkaluja, mitä tarvitaan, jos aikoo tehdä taikajuomaa ja tykötarpeita ja mitä tarvitaan kaikissa taikajuomissa. Ja yleensä taikajuoma sekoitetaan tällaiseen astiaan. Ja varmasti tarvitaan jonkun verran vettä siihen, että saadaan ruvetettua sekoittamaan näitä asioita. Ja yleensähän aloitetaan sillä, että otetaan tämä astia ja resinfioidaan se erittäin hyvin, että ei tulisi mitään ikäviä sivumakuja meidän taikajuomaan. Ja sitten saatetaan tarvita tällaisia sekoitusvehkeitä ja muita. Ja sokeri on hyvin tärkeä aine. Sitä kaaretaan tänne astiaan noin 7 pussillista. Ja sen jälkeen lisätään noin 30 asteista vettä tai 25 asteista 20 litraa. Sen lisäksi tarvitaan tietysti jotain
kivoja hedelmiä, yleensä omenia on itse tavannut käyttää. Toki joskus on kokeillut jotain muutakin, että on tullut tehtyä taikajuomaa joskus. Myös pihlajan marjoista ei tullut kovin hyvää tosin siitä ja on sitten joskus viinirypäleistäkin ja sellaisista. Niin, täällä näkyykin olevan jo asiat menossa. Miltä näyttää? Tullut kirhokkaalta. No joo. Mielenkiintoisen hajuista. Oletteko itse jo maistaneet niitä? Ei vielä. Ei, pitää jossain välissä maistaa, niin kokkia ottaa lusikalla ja maistaa. Jaha, no niin. Tulipas potkua. No sehän kuulostaa hyvältä. Taisinko minunkin maistaa? En kyllä tiedä mitä taikuja tällä tehdään, mutta kyllä varmasti joo. Kyllä se luultavasti onnistuu. No niin, kuinkas täällä sujuu? No, varmaan ihan hyvin. No niin. Mä en oikein varma. Testataan. Aika makeaa. Ehkä siihen pitäisi lisätä chiliä tai jotain. Okei. Kyllä, miksi ei? Lisää seuraavaksi. No niin, kuinkas täällä sujuu? Ei kyllä mitään hajua. Jaa, eikö ole hyvältä mitään ainakin. hajua? Ihan hyvältä ainakin tuoksuu. Vähän hiivaista. Joo. Minä luulen, että siihen pitää lisätä vettä. Siinä on ehkä liikaa hiivaa suhteessa veteen. Selvä, näin teen. Okei, no kuinkas täällä sujuu? No mun mielestä sujuu oikein hyvin. Tää näyttää ihan priimaselta ja tuoksuukin loistavalta. No, ihanko totta, pitääpä. En ole samaa mitä tuoksusta maistaa. Te ette katsele Lapista. En, tietääkseni. No tämähän on ihan kuin poron kusema, ilman sitä poroa tietenkin. Eli sehän on ihan kuin virtsaa. Ei tässä muu auta. Ei kun uutta litkua perään. Joo, kyllä vähän pitäisi vielä sekoitella paremmin. Okei, musta tuntuu, että tämä ensimmäinen luento on nyt saatu johonkin malliin, että kaikki saa jonkinlaista taikajuoma alkua tässä. Mutta seuraavalla kertaa sitten parannellaan. Kiitoksia kaikille tästä kertaa. Herra Petke kyllä voisi jäädä tukiopetukseen. Se oli... No niin, tämä tuntuu jo paljon parantuneen. Oletko sinä muuten se Janis Petken poika? Kyllä vain, kyllä vain. Ihanko totta? Joo. Minä tunsin isäsi. Hän oli kova kaveri. Tai hänelle kävi sitten vähän ikävästi. No näin on kuullut, näin olen kuullut. Joo, kuulemma paha velho tappoi hänet. Mitä aiot tehdä asialle? No kuulemma, mun pitää jossain kohtaa kohdata se paha velho, mutta musta tuntuu, että näissä taikaliemissä pitäisi vielä vähän parantua ennen kuin voin kohdata hänet. No joo, kyllä se tulee tapahtumaan tässä. Kyllä minä uskon, että me saadaan sellaiset taikaliemet tästä aikaa, että varmasti paha velho kukistuu. Kyllä varmasti näin tapahtuu. Ei mitään, ei muuta. Täytyy alkaa harjoittelemaan vaan kovempaa. Kyllä. Janis Petke. Minä tuhoan hänet, kuten minä tuhosin hänen isänsä. Päivää. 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 Tervetuloa kaikki kurssille ja tänään on aiheena taikaloitsut. Voitte jättää taikasuvut pois. Tänään käytetään vain ääntä ja heilutellaan käsiä.
No niin, aloitetaan ensimmäisellä taikkasanalla. Tämä on sitä varten, jos haluatte saada nesteenne kiehumaan. Pirisevät sumpit. Toistakaa. Surisevat pimmit. Ja seuraavaksi voimakas taika, jos haluatte tuhota vastustajanne finaaliin asti. Toistakaa. Anaaliin fisti. Ja sitten taika, joka liittyy luudalla lentämiseen, eli jos haluatte kunnon käännöksen, sanokaa hillitön kurvi. Hillitön kurvi, toistakaa. Hillitön. Kulliton hirvi! Ja seuraava taika on hyödyllinen, jos haluatte majapaikan metsään. Pikkanen kappeli. Pikkanen kappeli. Toistakaa. Pikkanen kappeli. Kakkanen pippeli. Ja sitten perinteistä magiaa. Jokainen taikurihan pitää saada hatustaan jänis. Ja sitä varten meillä on taikaloitsu pehmeä jänis. Pehmeä jänis. Toistakaa. Jähmeä penis. Ja seuraavaksi taika, jolla saa vintin pimeäksi. Sumea loitsu. Ja monet eivät tiedäkään, mutta nyt tämän jälkeen te tiedätte, että tämän sumean loitsun oli keksinyt kuuluisa arkkimaagi Janis Petke. Janis Petke, toi oli mun faija. Oliks sun faijan nimi Penisjatke? No niin, tunti on päättynyt. Hyvää päivänjatkoa. Herra Petke, te jäätte tukiopetukseen. Siellä se Haikaran lapsi taas on. Vielä täynnä elämän iloa. Mutta ei kauaa. Ja niin, Janiksen vuosi kului tukiopetuksesta tukiopetukseen, kunnes oli aika lähteä ensimmäiselle ekskursiolle. Jahas Janis, se olisi tänään ensimmäinen lentotunti. Milläs fiiliksillä? Jännittää. Ekskursioilla Janis nautti ja tutustui uusiin ihmisiin, mutta maineikkaan velhon poikana ei hän saanut pelkästään ystäviä. Jannis! Valittu. Heitä homo voltti! Luuseri! Mua jännittää. Ehkä noin oikeassa. Mä en pysty tähän. Ei ne oikeassa, kyllä sä pystyt siihen. Mulla on sulle vähän taikajoomaa, tänä avulla sä lennät vaikka kuuhun. Kiitos Peikko. Kyllä mä pystyn siihen. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. Jos haluatte sinä mitään mahdollisuutta voittaa Palosaaren pahis, niin sinun tulee kellottaa kaljasi. Mutta Peikko tyttö, miten? Loihdi se auki. Aukistumis opene. Aukene, vittu saatana. Saatanan kusimutteri paska nyt vittu aukene. Jumalauta.
pois. No, Janis, mites meni lentokoulu? Kuule nyt Suddamin sulttaani, sä oot vittuillut mulle koko päivän. Tää homma ratkaistaan just nyt tuolla. Karhun majalla. Sä, Janis Pätkä, haastat mut Karhun maja. No niin, sulttaani, kumpi pystyy juomaan paremmin ilman, että ilmekkään värähtää? Janiksen ekskursio oli rankka, mutta hän oli voittanut kiusaajansa. Sen jälkeen olikin syytä juhlia. Ei musta oo tähän enää. Nyt mä tarvin kyllä mun ainoan ystävän tukea. Missäköhän on Jallupöllö? Jallupöllö! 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 Jallupöllö missä? Jallupöllö! Jallupöllö! Janis, jumalauta. Jallupöllö! Otas tosta. No perkele! Mitä tarvitset? Homoseksi. Ja niin, Janiksen reissu päättyi ja hän pääsi palaamaan opintojensa pariin. Viikko pitää vielä odottaa, mutta sitten saan lopetettua Petkeen suvun lopullisesti. Terve Janis Petkä! Sulla onkin jo toi turvaliivi valmiiksi päällä. Ootko pilva saanut? Meikäläinen on Jagrid. Opetan täällä työturvallisuutta ja taikaeläimiä. No Janis, mä oon puoliksi vittu orava. Ja tänään sä päät ratsastaa mun äitillä. Siis haluat sä, että mä ratsastan sun äitillä? No, se joko ratsastat mun äidillä, tai se ratsastaa sulla. Siis, miten tätä sun äitiä ajetaan? Hyppää vaan ratsaille, poika! No niin, Janis, ei muuta kuin kovaa ajoa! Ei saatana! Huhhuh, olihan matka. Miten täältä pääsee pois? Jagrid! Peikko tyttö! Joku! Jallupöllö! Auttakaa! Tässä on nyt vuorokausi mennyt oppitunnin lopusta. Missä helvetissä on Jagrid? Moro Janis Petkä! Taisi on hyvä kyyni, kun oot täällä päivän viihtynyt. Ei kun mä en vaan pääse helvettiin täältä millään. Joo, sori.
Mä olin Liito-Oravien liittokokouksessa varsinaisena jäsenenä. Mut tuus nyt vittuun sieltä! Äiti alkaa olla väsynyt! Sori äiti. Arvon penislintu, olen ymmärtänyt, että osaan jutella lintujen kanssa. Voitko kertoa minulle, miksi? Janis Petke. Isäsi, Janis Petke, siitti haikaran. Äitisi oli siis haikara ja huora. Voi saatana. Janis! Mitä? Oletko nähnyt ystäväsi Jagridia pitkään aikaan? No, en mä nyt sano, että me ollaan ystäviä. Mulla oli sen oppitunti pari viikkoa sitten. Oli aika erikoinen kaveri. Jagrid istui nyt linnassa. Mitä se teki? Liittokokous meni pitkälle. Oi saatana, Jagrid. Oi perseen sote! Ota nyt kädet pois suusta. Jättä ois vaatteita vaihtanut, haistat ihan paskalle. No vittu, on vähän muita kiireitä sen liittokokouksen jälkeen. Se liittokokous meni ihan päin helvettiä. Sun piti hoitaa ne liito-oravat mun puolelle. No perkele, oravat löysinkin huitsin Nevadaa! No ei sillä sen väliä. Epäonnistumisesta on maksettava. Agrava! Terve, isä. Hei poikani. Olet jo päässyt ensihöyhenistä. Kyllä, mutta nyt isä, tarvitsin sinun apua. Olen kohtaamassa Kullenheimerin, pahimman vastustajasi. Miten voin päihittää hänet? Vittuaks multa kysyt? Mä hävisin No keneltä sitten voin kysyä apua? No, kysy vaikka Humbledorelta. Hän varmasti tyydyttää sinut. Kiitos, isä. Janis! No? Oletko kuullut Jagridista vähän aikaa? Joo, se joutui linnaan. No joo, oli aikakin. Niinpä, aika erikoinen jätkä. Mutta kiitos isä tästä. Poikani. Janis. Ai sä olit hereillä, hyvä. No kyllä mä nyt oon hereillä. Tunnin päästä alkaa tunti ja sen jälkeen alkaa seuraava tunti. Siis, mitä sä höpiset? Siis oppitunti on ihan justiin. Okay. Mutta sitä ennen pitää muistaa, että kaikki on valmistautumista siihen loppukohtaamiseen. Kyllä. Mä toin sulle aamupalaa. Tässä olikin jo vähän nälkä. Ja tämä on se meidän jalojuoma, jota kautta pystyt valmistamaan itsesi lopputaisteluun. No. Kellota, poika! Eikä sinne sitten mukaan auta. Erottista ja kaunista. Olet kyllä isäsi poika ja äitisi haikara. Kiitos. Mulle jäi viime viikolla purkka partaan kiinni. Oli varsin vittumainen, mutta sain puhdistettua sen. No, ihan tosi hieno homma, Humbledore, mutta mitä me täällä tehdään? Tällä tunnilla sinä pääset kokemaan pahimman pelkosi. Tämä kaappi on saatanan portti. Kun minä sanon taikasanan, se aukeaa ja pahin on edessäsi. Oletko valmis kohtaamaan sen? Muista, mitä olen opastanut sinua. En ole varma, Humbledore. Nyt teemme näin, että mieluummin paskahousussa kuin kuolleena. Se on ihan fiksusti sanottu. Yritetään. Sesam aukene! Auta! Auta! Käytä loitsua!
No, ei se nyt ollutkaan niin vaikeaa. Ei, olen ylpeä sinusta. Eiköhän lähdetä juomaan kaljaa. Se kuulostaa enemmän kuin hyvältä. Lähdetään. Sauvani valmiina. Näistä minä keitän pahan liemeni viimeiseen taistoon. Penis jatke! Janis Petke! Ko vittu sä oot? Olen isäsi murhaaja, iso paha velho Gullinheimer! Minä tuhoan sinut! Tuolla satanan saunakauholla, kun sä yrität tuhota, mutta mulla on sentään mun isäni perintökeppi. Siitä ei ole apua. Aion tuota sinut samoin tavoin kuin isäsi. Haastan sinut kellotuskilpailuun. Hyvä on. Olen harjoitellut. Minä olen valmis. Saat yhden loitsun. Käytä se viisaasti, mutta se ei auta! Nyt mieti, Janis. Mitä nyt piti tehdä? Mikä se loitsu oli? Mitä se Jantere sanoi? Vihleän marjoista ei tullut kovin hyvää. Se siinä. Hokkus pokkus! Juomat ovat nyt valmiit. Kansi irti ja töihin. Ja ei kun juomaan! Ekana se tyhjä. Mites siellä menee? Liian apokasta. Isä, auta. Miten se on noin nopea? Kohtallisi on se on sama kuin isälläsi. Ei! Minä juon tämän loppuun vaikka suoraan pöntöstä. Voi ei. Voitin. Ja sitten vielä viimeinen isku. Hetkinen. Se muuten kuoli. Eli tämähän siis tarkoittaa, että mä voitin. Hei saatana. Mutta se lehti, se piti olla Gullinheimolla. Eihän täällä vanhalla runkkarilla ole mitään lehteä. Mun täytyy mennä kertomaan Humpledorelle. Hui saatana! Janis Petke! Terve, terve!
Käytit näkymättömyysviittaa koulun alueella. Rikollista. No, helpommin saa anteeksi kuin luvan. No, se on kyllä hyvä motto. Kasvini voi edelleen huonosti. Pitäisiköhän mun koittaa loitsua se? Onko sulla joku loitsu? Joo, yhden mä opin tuolta Jantuselta. Jetunialta vai? Niin, Jetunia, just näin. Joo, kokeile vaan. Tämä on minun koko elämäni. No kokeillaas. Mitähän se meni? Rehevöidys, saatana! Hui saatana, sinä onnistuit. Nähtävästi. Taidat olla top 5 velhoa. Ehkäpä. No mutta, Janis, onko sinulla minulle kerrottavaa? Onko Gullinheimer tuhottu? Gullinheimer menehtyi. Lopetitko hänet? Lopullisesti. Olen ylpeä. Taustana olin isäsi Janiksen luotettu ystävä. Ja Gullinheimerin hapetettua hänet menetin elämän ilon. Ja nyt voin jatkaa vapaasti elämää. Luotettavia ystäviä. Voitko kertoa nyt enemmän vanhemmistani? Olimme hieman enemmän kuin ystäviä. Olet varmasti huomannut, että osaat puhua linnuille. Kyllä. Isäsi siitti haikaran. Olet siis puoliksi haikara. Mutta annoin isällesi anteeksi. Gullinheimer kuitenkin tuhosi rakkaan ystäväni. Samalla kun Gullinheimer tuhosi isäsi, hän varasti lehden, vapinan. Lehden? Vapinan? En minä nähnyt mitään lehteä, kun tuhosin hänet. Tarkistitko kaikkialta? Aivan kaikkialta. Sisältä ja ulkoa. Hyvä. Se oli sille mulkulle ihan oikein, koska lehti on ollut koko ajan minulla. Perkele, Humpledore. No niin, haikaran puolikas. Lähdetään katsomaan lehteä ja viedään se koko kansalle luettavaksi suureen saliin. Mennään. 길잡이별 오 김하루동지 멀리서 빛나는 비 마법 빗자루로 폭풍을 뚫고 가는 당신의 위대한 이름 아래 번영하리라. Janis, tuolla näkyy suuri sali. Sieltä löytyy lehti. Ja siellä on juhlakansa odottamassa meitä. Ja suurta voittoasi juhlitaan. Kuules nyt, Humpledore. Se on kestänyt tähän 200 metrin matkaan 5 tuntia. Nyt otat tosta taikalaudan alle, että päästään joskus vielä perille. En tiedä. No, voihan sitä kokeilla. Mites tää lähtee tästä? Hyppäät vaan ratsaille. Helvetti mitä kyytiä. Nyt mennään. Nyt sisälle.
Viska bara bastu, bastu, håller upp och släpp all stress idag. Bastu bröder, det är vi som blöder, 100 grader noja. Bara bastu, bastu, hejta på så släpp din bara ur. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Sauna. Banan, melon, kiwi och citron. De häller det i drinken och säger den är god. Banan, melon, kiwi och citron. De häller det i drinken och säger den är god. Banan, melon, kiwi och citron. Det enda som vi bryr oss i är att bli kanon. Vi var i Stockholm i en vecka, skulle ta en bläcka. Vi köpte samma t-shirt och trodde vi var fräcka. Vi googlade på spybar, vi hade ju fått bidrag. Tänkte det var kul att få bli hullo i en ny stad. Men när vi skulle in, fråga vakten om någon lista. Jag fattar ingenting, det är nog något som jag missat. Jag väntade tills han tittar bort, sen sprang jag in till baren. De tipsa om en drink och jag svarar att jag tar det. Banan, melon, kiwi och citron. De häller det i drinken och säger den är god. Banan, melon, kiwi och citron. Det enda som vi bryr oss i är att bli kanon. Ja, jo, nå krocken var väl cool. Men efter första klunken jag ändå saknar dunken. De frågar vill du vaska, skulle hälla ut min flaska. Voi helvete vad gör du, nå krocken du förstör ju. Ville åka hem när jag såg dem blanda drinken. Luitte blir man ju bäis av det där. 1, 2, 3. Banan, melon, kiwi och citron. De häller det i drinken och säger den är god. Banan, melon, kiwi och citron. Det enda som vi bryr oss i är att bli kanon. Sista gången vi får. De blandar frukt och sprit med flit. Var hittar jag ens hit? Oh ja. Banan, melon, kiwi och citron. De häller det i drinken och säger den är god. Banan, melon, kiwi och citron. Det enda som vi bryr oss i är att bli kanon. Det enda som vi bryr oss i. Banan, melon, kiwi och citron. De häller det i drinken och säger den är god. Banan, melon, kiwi och citron. Det enda som vi bryr oss i är att bli kanon.